Oikein mukavaa iltaa teille katsojille, tai milloin ikinä katsotte tätä videota. Meikäläinen on Jere, ja tunnetaan nimellä Jere PVP, jos katsotte tätä ensimmäistä videota mun kanavalta. Ja, tai siis ensimmäinen video, mitä te katsotte ylipäätään multa, ja silleen. Ja mä kerron, että mikä on mun tämänhetkinen elämäntilanne, että miten mulla menee elämässä nykyään. Oliko se nyt viime vuonna pääsin 9-luokasta läpi, sit mä menin elokuussa, menin amikseen ammattikouluun tonne Vallilan luoviin, jossa mä olin silleen niinku Valmalla ja siitä olisin niinku päässyt tonne media-alan puolelle sitten vuoden kuluttua tai miten onkaan. Ja sitten mulla meni vähän huonosti, mä en pystynyt heräämään aamuisin ja mulla oli niinku vaikeeta niinku mennä kouluun, niin sitten lopulta mut niinku heitettiin ulos sieltä, niinku siinä yleensä käy jopa työpaikoissakin, että jos ei tuu sinne ajoissa, niin sitten heitetään jossain vaiheessa kokonaan pois sieltä mestasta. Ja nyt mä en oo hirveesti tässä jaksanut hakea niinku mitään koulupaikkaa ja mennyt vähän moti, koska on ollut rankkaa silleen niinku 9-luokalla, koska on niinku ollut sillä aika paljon paineita, että pääsenkö mä 9:ltä pois ja kaikkea tommosta, koska mulla oli niinku silleen, että jos mä en tee tyyliin fysiikan, tai siis jos mä en tee kemian ja historian tehtävää, niin sitten mä jään luokalle ja mun oli pakko tehdä ne, niin sitten mä pääsin läpi. Ja nyt mä en oo oikeastaan edes hakenut työpaikkaa tai mitään koulupaikkaa, koska mä oon halunnut pitää nyt taukoa. Ja sitten kun mulla on taas motia tyyliin mennä kouluun tai töihin, niin meikä menee heti. Ja mä en halua niin kuin mennä töihin sen takia heti, koska mä en halua niin kuin rasittaa itteni sen takia, että mä en halua niin kuin opiskella ja taito olla töissä. Vaan mä haluan semmoisen motivaation, että mä voin niin kuin sitten mennä töihin kautta opiskelemaan, kun mulla on itse niin kuin halu, koska mä en tykkää semmosesta, että mä menen jonnekin, josta mä en itse pidä. Et meikä nyt te ottaa tässä easy, että kyllä mä tässä kesätöihin meen ja sitten semmoista, että ei ole kuitenkaan semmoista, että mä oon niin kuin koko ajan niin kuin Kelalla käyn ja mä en ole vielä sen ikäinen, että mä saisin Kelalta rahaa, että joo. Ja semmoista. Ja sitten tässä vuoden kuluttua, tai vähän alle vuoden kuluttua, meikä pääsee sitten omaan kämppään. Ja meikä siis asuu laitoksessa, lastenkodissa, ja mutta huostaan otettu. Ja se, mä oon ollut niinku 11 vuotta silleen, niin en oo hirveesti ollut niinku kotona ja muutenkaan silleen niinku oppinut kotielämään. Mutta mä saan niinku tukea silleen, että mulle maksetaan se itse kämppä ja silleen niinku autetaan joissakin pikkuasioissa ja sitten kuitenkin mun pitää tehdä myös itsekin jotain sitten ja sitten kun mä en oo enää silleen huostaan otettuna, niin sitten mä alan sitten itse maksamaan vuokraa ja tälleen ja maksamaan omia tavaroita ja ruokia tälleen, mut silleen niinku avustetaan alussa ja sitten kun on se juttu päättynyt, niin sitten meikä hoitaa omat asiat ja sitten on itsenäistynyt ja teen niinku kaikki laskut ja muut itse. Ja toivottavasti siinä meikä pärjää ja ollut sille aika paljon paineita ja sille mulla on vieläkin heräämistä sille, että se on vähän vaikeeta, niin mua on niinku sanottu, että jos mä en niinku herää aamuisin, niin sit mut pitää siirtää toiseen paikkaan, jossa mua sitten opetetaan itsenäistymään ja kaikkea tommosta. Mutta se on hauskinta se, että aina kun mä oon herännyt, niin ei ole ollut mitään ohjelmaa, että mitä pitää tehdä ja kaikkea tommoista. Mutta nyt tässä meikä on pelaillut, nähnyt frendejä, tai no nykyään vähän vähemmän kuin on tää koronavaihe. Ja silleen, mutta sitten käy mökillä sitten faijankaa, sitten kun toi juttu loppuu, että pääsee uudelta maalta sitten rajan yli taas normaalisti ja kaikkea tommoista. Nyt on ollut vähän semmos vähän tietsä rentoutusta ja silleen niinku, et ei hirveesti mennä joka paikkaan ja ei oo niin paljon menoja, mut ei täs muuta. Meikä kertoo nyt elämäntilanteesta ja mä voin ottaa, tai no varmaan joku tulee sanoa heti, että ota lippis pois, tuo tyhmän näköistä kun sä pidät sisään, mut mä pidän huvikseen ja tottakai mä saan jotain tietsä arvosteluita tän videon kautta ja silleen, mut kuitenkin
tykkää, jos pidit videosta, koska meikä kuitenkin teki pitkästä aikaa video eikä aina sitä musaa. Ja kommenttiin saa lähettää, mikä on sun elämäntilanne tai mitä sä aiot tehdä tulevaisuudessa. Kysymyksiä saa myös lähettää ja tilaa ihmeessä kanava, jos et ole vielä tilannut. Se on mun puolesta. Morjens!